No niin, toinen video. Nyt voi antaa nimiehdotuksia näille uusille tyypeille ja hevosille. No niin. Ensimmäinen, ykkönen on tällainen. Tää taitaa olla Sleistalli Rambolla Pompula. Niin tälle voi antaa nimiehdotuksia. Ykkönen. Ja voitte kirjoittaa siihen, että 1. Vaikka joku nimi, minkä te haluatte laittaa. Sitten 2 on tämmönen. Tälle voi antaa nimiehdotuksia kans. Sitten 3 on tämmönen. Tuo nimeä mä en tiedä Sleistalli Rambolla, mutta tämä nimi on ainakin Amadeus Sleistalli Rambolla. Mutta teettäkää nimiehdotuksia. Sitten on tää on Sleistalli Rambolla Sandra, mutta mulla ei vielä. Sitten tää on Sleistalli Rambolla Elli. Nyt voi laittaa kaikille nimiehdotuksia. Bye bye!